matkapoikien Irlannin tuotantoa ja kertoa tarkemmin, mikä matka kenellekin sopii. Minun nimeni on Mari Airaksinen ja toimin Matkapojissa myyntipäällikkönä ja tässä webinaarissa lähinnä haastattelijan asemassa, ehkä jotakin vähän kertoilenkin. Ja mulla on täällä kanssani Irlannin asiantuntijat Anne Kenni ja Kiira Mäkelä sekä sitten tuolla chatissa meidän tuotannon enkelit Teija Morikka ja Pia Häkkinen, jotka auttavat sit webinaarin aikana tulleisiin kysymyksiin chatin kautta. Nyt mä toivoisin, että kaikki ne, jotka eivät ole esittäjinä tässä, niin sulkevat omat mikrofoninsa. Se taustamelu hieman häiritsee muita. Ja tietenkin pitäkää myöskin nuo kamerat pois päältä. Niin päästään sitten aloittamaan. Onhan Anne ja Kiira kuitenkin linjoilla. Täällä ollaan. Hei vaan kaikki. Hyvä. Sittenpä pidemmittä puheitta päästetään Kiira ja Anne ääneen ja kehumaan meille Irlannin kaunista vihreää saarta. Ole hyvä, Kiira. No niin, mulla on mikrofoni päällä nyt. Oikein hyvää huomenta päivää tosiaan teille kaikille. Ja tervehdys täältä Irlannista. Täällä ollaan tosiaan vielä huomenta, koska kello on 10 täällä meillä päin. Käydään 2 tuntia perässä Suomen ajasta. Siinä ensimmäinen eroavaisuus Suomeen ja Irlantiin. Tosiaan lyhyesti tässä ensin vähän yleistä Irlannista matkakohteena ja minkälainen maa tämä Irlanti on, kunnes päästään sitten vauhtiin katsomaan noita matkapoikien tämän kauden hienoja matkoja, mitä me autellaan täällä päässä varaamassa jo monta vuotta peräkkäin tässä. Tosiaan Irlanti on kiinnostava pieni saari, pieni vihreä saari, niin kuin sanotaan, täällä Atlantin reunamilla, Euroopan toisella reunalla. Ja tänne pääsee kyllä ihan helposti, vaikka se ensin niin kaukaiselta näyttääkin. Suora lento Helsingistä kestää tänne vajaa 3 tuntia ja reittiyhteydet ovat loistavat. Irlanti on pieni siinäkin mielessä, että täällä pääsee näkemään todella paljon erilaisia asioita jo lyhyessä matkassa, että monet näistä matkoista on 4 yön matkoja, niin näillä pääsee näkemään erilaisia alueita, sillä tämä saari on vain 300 kilometriä leveä ja 500 kilometriä pitkä. Jos vähän lähemmin tutkitaan vielä, niin vähän yli 80 000 neliökilometriä kokoinen. Ja yli 3000 kilometriä on tuota rantaviivaa Irlannin saarella. Ja uskokaa tai älkää, että missä tahansa Irlantia on, niin pääsee meren rannalle alle 2,5 tunnissa. Joten kiinnostava alue, mitä voi tutkia. Ja mikä mielenkiintoista tässä pienessä maassa on, tässä on hyvin monipuoliset maisemat ja alueet. Eli kun menee yhdeltä alueelta toiselle, niin näkee ihan erilaisen paikan, erilaisia kivilajeja, vuoristoja, maaseutu, sen tunnelmakin on ihan erilainen. Ihmiset puhuvat eri murteita, täällä on erilaisia kolkkia, missä voi kokea erilaisia Irlantia pienessä asiassa. Ja tosiaan Irlannin saarihan, tämähän matkakohteena tämä Irlannin saari käsittää Irlannin tasavallan ja myöskin tuon Pohjois-Irlannin, joka on osa Isoa Britanniaa. Ja sinne pääsee helposti myöskin kulkemaan. Irlannissa on lauhkea meri-ilmasto, mikä tekee tästä miellyttävän paikan matkustaa. Eli kun moni teistä varmaan miettinyt tätä säätä täällä, että sataako täällä paljon, niin ei täällä niin kovin saada. Välillä sataa ripsauttaa ja sitten taas aurinko paistaa ja sateenkaari nousee taivaalle. Upea paikka sinänsäkin, että näkee erilaisia luonnon valoja, luonnon ilmiöitä. Samana päivänä saattaa olla 4 vuoden aikaa. Eli vaikea siinä sitten miettiä, että milloin tänne Irlantiin kannattaisi matkustaa, kun täällä on tällainen ilmasto. Itse sanoisin, että täällä on puoli vuotta vähän kylmempää ja sateisempaa ja toinen puoli vuotta sitten on lämpimämpää ja kuivempaa. Mutta Irlantiin on sopiva aika matkustaa, kun se on sinulle sopiva aika. Eli tänne voi tulla hyvin talvella tai kesällä, syksyllä tai keväällä. Suosittuja aikoja on tietysti keväästä syksyyn tämä kesän puolisko. Mutta tosiaan sää ei haittaa, kannattaa olla hyvät varusteet mukana siihen.
Ja sitten Irlanti, täällä on helppo liikkua paikasta toiseen, täällä on hyvä tieverkosto, täällä kulkee helposti bussilla isompia teitä pitkin toiselle puolelle maata ja sitten pääsee tutkimaan pienempiä teitä ja pienempiä alueita siellä sitten kohteessa. Eli helposti voi samalla matkalla nähdä 2 hyvinkin erilaista aluetta täällä Irlannissa. Irlannissa on englanninkielinen maa, eli täällä moni pärjää helposti sillä englannilla. Ihmiset ovat myöskin vieraanvaraisia, ystävällisiä, ne haluavat mielellään auttaa teitä, haluavat tutustuakin teihin. Usein Irlantiin tullessaan kohtaa paikallisen, joka on hyvin utelias ja kysyy ensin, että mistä on kotoisin, ja usein sitten seuraava kysymys on, että no miksi olet tullut tänne Irlantiin? Eli heitä kiinnostaa, miksi ihmiset matkustavat tänne. Eli paikalliset, vieraanvaraiset, ystävälliset irlantilaiset odottavat täällä. Käytössä on eurot, on helppoa niillä asioida täällä samoin kuin siellä kotimaassa, niin sekin helpottaa tänne matkustamista. Eli siinä monta hyvää asiaa, mutta sitten myöskin miksi Irlantiin kannattaa tulla. Täällä on hyvin monipuolinen kulttuuri, irlantilainen musiikki, kirjallisuus, näytelmät, irlantilaiset pienet kylät, tarinankerronta, iirin kieli on kiinnostava tutustua ja sitten tietysti kaikki pienet kylät ja kaupungit, niissä on oma kiva tunnelmansa. Ja irlantilaiset tavat, irlantilaiset ihmiset, vieraanvaraisuus ja ystävällisyys ovat osa tätä irlantilaista kulttuuria, mihin kannattaa tulla tutustumaan. Tällä maalla on myöskin pitkä historia, joka on mielenkiintoinen. Sen historian löytää tässä arkipäivästä ihan joka puolelta. On paljon erilaisia esihistoriallisia monumentteja, linnoja, rakennelmia, kelttien vanhoja paikkoja. Keltit olivat niitä irlantilaisia, jotka tulivat tänne aikoinaan, jotka heidän kulttuurinsa on tässä ehkä eniten päällä, vaikka tänne on tullut ihmisiä muualtakin, muun muassa Pohjoismaista viikinkejä. Mutta tosiaan mielenkiintoinen maa, pieni, helppo kulkea, englannin kieli, eurot, sääkin suosii melkein aina. Ja tänne tosiaan toivotamme teidät oikein tervetulleeksi. Annan puheenvuoron seuraavaksi kollegani Annelle, joka kertoo vähän tästä, minkälaisia matkoja me täällä teemme ja miten kannattaa niihin valmistautua. Ole hyvä, Anne. Kiitos, Kira. Ja tosiaan tervetuloa minunkin puolestani tähän Matkapoikien ja Turvaisin yhteiseen esitykseen Irlannista ja näistä tämän vuoden Matkapoikien matkatarjonnasta. Eli tänä vuonna meillä on tosiaan yhdessä toteutettu 5 erilaista matkaa, 5 eri matkaa, jotka käydään nyt sitten läpi hieman tarkemmin tämän esityksen aikana. Ja nämä kaikki matkat ovat kiertomatkoja ja siellä on myös yksi patikkamatka. Puhutaan siitä sitten myöhemmin erikseen, mutta nämä ovat tosiaan kestoltaan 3 yöstä 6 yöhön. Ja ohjelma on suunniteltu erittäin monipuoliseksi kaikille näille matkoille ja monta tuntia on mietitty ja paljon on käyty katsomassa paikkoja täällä. Ja tokihan minä ja Kira ollaan täällä saarella asuttu jo monia vuosia, että saari on kyllä tuttu ja hyväksi todettu ja ihania paikkoja me on mietitty teidän matkoihin. Ja tosiaan matkojen ajankohta ajoittuu huhti-lokakuulle, jolloin ilmat on tosiaan ihan hyvät täällä Irlannissa, että kuten Kira sanoi, että ei täällä aina sada, että välillä ripsauttaa ja sitten taas paistaa. Ja tosiaankin monta vuoden aikaa, kaikki vuoden ajat voivat olla saman päivän aikana tapahtua. Mutta tosiaan tuona ajankohtana yleensä sataa paljon vähemmän ja toisaalta sitten huhtikuussa täällä on jo aivan ihana kevät, että paljon pidemmällä kun siellä Suomessa vielä taistellaan lumentulon kanssa, niin meillä täällä jo kukat kukkii ja puissa lehdet vehertää ja on niin kesäistä ja keväistä jo huhtikuussa. Ja toisaalta taas Irlannin syksy on todella pitkä ja leuto. Eli moni miettii, että kannattaako enää syyskuussa tänne tulla tai lokakuussa, mutta se on ihan todella mahtava aikaa tulla Irlantiin. Eli syyskuu vielä ajatellaan vähän niin kuin kesäkuukaudeksi täällä ja silloinkin vielä voi olla ihan todella lämpimiä päiviä. Lämpötilat voi kohota yli 20 asteen. Ja myöskin Irlannissa niin syksyn värit saapuvat vasta yleensä silloin
loppusyksystä, eli syyskuun lopussa tai lokakuussa. Ja samoin myös lokakuun alku varsinkin on aivan ihanaa ja rauhallisempaakin aikaa tulla, että ei ole niin paljon enää sitten turisteja, kuten myös huhtikuu. Eli huhtikuu ja lokakuu on vähän, että ei ole niin paljon turisteja täällä tien päällä, niin oikein mahtavia aikoja tulla. Ja sitten aina näillä meillä matkoilla teillä on mukana suomenkielinen opas tai suomalainen opas. Nämä ovat oikein mukavia kaikki meidän oppaat, energiapakkauksia, keski-ikäisiä naisia taitavat olla kaikki ja ovat asuneet täällä Irlannissa monia vuosia ja erittäin kova tietotaito on niin jokapäiväisestä elämästä ja tietenkin käydään vähän läpi sitten Irlannin historiaa ja kulttuuria ihan kaikenlaista näiden matkojen aikana. Ja kysymyksiä oli tullut tuossa aikaisemmin, että voiko matkoille lähteä yksin, että löytyykö seuraa, että ihan varmasti pärjää yksinkin matkalle, ja koska on kumminkin ryhmämatka kyseessä ja on opas mukana ja matkaseura on varmasti oikein mukavaa, niin ilman muuta ei muuta kuin yksin matkaan vain ja hyvin pidetään huolta. Oppaat pitävät huolta ja ohjelma on mietitty niin, että siellä on kyllä tekemistä myös iltaisinkin välillä ja päivisin monta mukavaa kohdetta. Ja toinen asia, mitä mietittiin, että voiko tulla, jos on liikuntarajoitteita tai joutuuko kiertomatkoilla paljon kävelemään. Ja hyvin pärjää, jos on vaikka kävelykeppejä tai ei kunnolla tai hankaluuksia kävellä, niin kannattaa vaan etukäteen matkapojille tästä kertoa, niin me sitten katsotaan hotelleista silleen, että saadaan huoneet läheltä hissiä ja mahdollisesti saadaan vaikka esteettömiäkin huoneita, että ilman muuta sitten, ja jos tuntuu, että ne pienet kävelyosuudet on sitten liikaa, niin aina voi jäädä sitten bussiin istumaan toviksi, että silti kumminkin bussistakin näkee paljon, vaikka sinne välillä istahtaakin eikä lähde joka paikkaan, mutta kyllä ne kohteet on silleen suunniteltu, että ne ihan sopii kaikille. Patikkamatka on tietenkin. Joo. Anne, tuossa välissä kysyttiin sähköpyörätuolilla liikkumista Dublinista. Laita siihen vielä joku kommentti sitten, kun olet muuten osuutesi kertonut. Joo, okei. Eli voin nyt sanoa, muuten unohda. Siis sähköpyörä vaan ihan semmoinen... Sähköpyörätuoli. Pyörätuoli, eli joo, meillä on ollut sellaisia ryhmiä, joilla on... Me voidaan vuokrata täältä paikan päältäkin niitä. Meillä on hyvät kontaktit, että niitä jos joku haluaa, tarvii, niin oikein hyvin onnistuu. Voidaan varata niitä tai voi tuoda oman tullessaan. Ja tosiaan hyvin moni nähtävyys täällä on niin esteetön ja hyvin pääsee kulkemaan sähköpyörätuolilla myöskin. Että ilman muuta semmoisen voi tuoda mukanaan. Ja monessa nähtävyydessä itse asiassa onkin pyörätuoleja, sähköpyörätuoleja, että voidaan tutkia niitä sitten aina erikseen ja varata mahdollisesti niistä kohteista, jos ei halua niin koko matkajalle semmoista tuoda tai sitten vuokrata. Että täällä on kyllä esteettömiä matkoja, mekin on toteutettu useampia, että se kyllä onnistuu myös. Mutta niistä aina kannattaa etukäteen mainita tosiaan erikseen. Ja sitten tosiaan oppaiden lisäksi meillä on täällä turvaisin minun ja Kiran puolesta, ja meillä on täällä myös Laura, suomalainen tyttö töissä meillä, niin 24/7 puhelinpäivystys, että me ollaan aina kyllä puhelimen päässä, jos mitään ongelmia tulee, ja suomeksi saatte palvelua täältä meiltä matkan aikana, että jos tarvii vaikka lääkäriin päästä tai sairaalaan tai tapahtuu, että passi katoaa tai varastetaan tai mitä tahansa, niin me ollaan täällä apuna, teidän apuna. Ja sitten matka-asiakirjoista, eli passia suositellaan, että passilla matkustettaisiin, että ei välttämättä pelkällä henkilökortilla, vaikka sillä nyt pitäisi päästä, mutta meidän ja Tourism Island-suositus on kyllä se ihan oikea passi. Irlanti ei kuulu Schengen-maihin, mutta tosiaan viisumieita ei tarvitse, eli se passi riittää oikein hyvin. Ja sitten irlantilaisista ruuista. Täällä monesti kysellään, että mitä siellä voi syödä. Ja täällä tosiaan irlantilainen aamupala, mikä teillä kuuluu jokaiseen matkaan, on erittäin runsas. Ja sillä pärjää pitkälle iltapäivään sitten yleensä lounaalle asti. Ja siihen kuuluu makkaraa, pekonia, munia eri muodossa. Kananmunia voi olla munakokkelia, paistettua munia, keitettyjä munia. Sitten siinä on yleensä papuja. Sitten siinä on semmoisia black and white pudding, valkoista ja mustaa pudding sanotaan. Se on vähän niin kuin sitä sianlihasta tehtyä, vähän kuin mustaa makkaraa.
tai sitten valkoinen versio, niin siinä ei ole vaan sian verta. Sitten toki löytyy myös jogurttia, hedelmiä ja puuroa yleensä myös, mutta sitten monesti mitä suomalaiset ihmettelee ja välillä vähän kaipaakin, niin vihannekset puuttuu sitten kumminkin. Niitä harvoissa paikoissa on, eli kurkkuu, tomaattia, vihanneksia, niin niitä ei välttämättä sitten löydy. Ja toki leikkeleitä on sitten ja juustoja, että se on erittäin runsas. Ja erikoisruokavaliosta on tullut kysymyksiä myös, eli gluteenottomia vaihtoehtoja löytyy. Ei niin olla edistyneitä tässä asiassa kuin Suomessa, eli ei yhtä paljon vaihtoehtoja, mutta ilman muuta niistä kannattaa sitten kanssa etukäteen laittaa tietoa, kun matkaa varaa, ja me ilmoitetaan täällä joka paikkaan sitten, että pystytään varautumaan. Laktoosittomia tuotteita täällä on todella paljon vähemmän kuin Suomessa, mutta täällä yleensä laktoosi tarkoittaa, että maidoton, eli ei ole maitoa ollenkaan. Mutta sitten taas toisaalta moni asiakas sanoo, ja mitä kavereitakin täällä asuu, joilla on laktoositen ruokavalio, niin näistä Irlannin maitotuotteista ei tule samalla lailla välttämättä niitä oireita, entä kuin suomalaisesta tuotteesta tai jossakin muussa maassa. Että onko ne sitten eri lailla pastoroituja tai en osaa sanoa, mutta tosiaan kannattaa ottaa niitä laktoosipillereitä vaikka mukaan, niin sitten on helpompi syödä täälläkin. Ja hintatasosta ihan yleistä, että suurin piirtein aletaan olla jo Suomen hinnoissa jonkun verran edullisempaa, varsinkin syöminen ja juominen ravintoloissa, että just esimerkiksi iso oluttuoppi, niin 4,5 eurosta noin 7 euroon varmaan semmoinen keskihinta. Dublinissa tietyt alueet on kalliimpia, esimerkiksi Temple Barin ravintola Pubikatu, niin siellä voi joutua maksamaan 90 euroa oluttuoppista, mutta yleensä ottaen se on edullisempaa entä kuin Suomessa. Tippiä on kohteliasta jättää noin 10%, mutta näihin matkapoikien matkapakettiin aterioihin on yleensä laskettu se palveluraha mukaan, eli se on maksettu sitten teidän puolesta, mutta jos saa oikein hyvää palvelua, niin kiva muutama kolikko sinne jättää tai vitonen. Yleensä jos sitten menette oma kustanteisesti syömään, niin noin 10%, 5-10% tippiä on kohteliasta jättää. Ja tosiaan täällä voi maksaa korteilla, ihan taksit, hotellit, kaikki ottavat kortit, mutta ihan hyvä olla vähän aina käteistä myös mukana. Ja entäpä sitten pukeutuminen, niin suosittelen kerrospukeutumista tänne, että tosiaan se ilma voi vaihtua niin nopsaa, että vedenpitävä takki, kevyt takki on oikein hyvä ja tukevat kengät ja sinne sitten vähän kerroksia mukaan, että kevyempää vaatetta ja vähän tukevampaakin. Ja kengät on tosiaan tärkeitä sitten, että eikä tänne ei tarvitse iltapukujen kanssa tulla ollenkaan, että irlantilaiset kyllä tykkää ja ovat rentoja itsekin pukeutumaan, jos ei sitten halua johonkin ihan viimeisen päälle hienommiseen Linnahden ravintolaan mennä syömään, mutta että oikein rennolla meiningillä, että pakata sitä tavaraa mukaan. Eli tässä olisi tämmöisiä ihan perusjuttuja Irlantiin matkustaessa ja nyt voidaan alkaa käymään vähän tarkemmin läpi näitä erilaisia matkoja ja annankin tästä puheenvuoron takaisin Kiralle. Ole hyvä, Kira. Joo, ja lähdetään katsomaan ensin tätä meidän tämä on ehkä kaikista suosituin matka ollut vuosien aikana ja tämä on hiottu timantti, voidaan sanoa, että tässä on kaikki aikataulut ja kaikki siirtymiset, paikat, mitkä tähän sopii. On katsottu nyt niin tarkkaan, että tämä varmasti on loistava matka niille, jotka vaikka ei koskaan ennen ollut täällä Irlannissa vielä, niin sanoisin, että tästä on hyvä vaikka aloittaa, tai sitten voi tietysti siirtyä johonkin muuhun matkaan saman tien. Mutta tämä kiertomatka, minikiertomatka Galway ja Dublin, tämä on semmoinen matka, että tässä nähdään 2 ihan erilaista rannikkoa. Nähdään Dublin, pääkaupungin alue, itärannikko, ja sitten Galway, länsirannikko. Ja tuo länsirannikkohan siellä kulkee semmoinen reitti, mitä usein markkinoidaan nimellä Wild Atlantic Way, eli se on sellainen villi Atlantin tie, joka kulkee siellä koko Irlannin tuon länsirannikon ihan Donegallista Kinseylin saakka. Ja tällä matkalla osa näistä kohteista on näitä Wild Atlantic Wayn varrella olevia paikkoja. Tässä on 3 lähtöä tällä kaudella myynnissä tällä hetkellä. Tässä on toi huhtikuun lähtö 19. huhtikuuta, se on jo melkein täynnä. Et nyt jos joku vielä siellä miettii, niin
nyt täytyy toimia tosi nopeasti, että siinä ei ole montaa paikkaa enää jäljellä. Mutta sitten meillä on seuraava lähtö kesäkuun lopussa ja sitten on yksi vielä syyskuussa, että mukaan ehtii kyllä, mutta toi huhtikuu, niin siinä on, en tiedä, ei taida olla kuin ihan yhden käden sormilla niitä paikkoja jäljellä, että jos se kiinnostaa ja tulitte mukaan tänne webinaariin, niin kyllä ihan kannattaa tämän jälkeen sitten toimia. Mutta tosiaan tämä on mielenkiintoinen matka, 2 ihan erilaista aluetta täällä. Ja jos jatketaan siihen seuraavaan kuvaan sitten, niin tässä vähän nostan näitä, mitä tällä matkalla on, niitä oikein semmoisia tähtipaikkoja, mitä tässä nähdään. Tässä kuvassa on Moherin kalliot siellä länsirannikolla, yksi koko Irlannin suosituimmista luonnon nähtävyyksistä. Nämä on semmoiset kalliot, jotka laskee yli 200 metrin äkkisuorassa tuonne Atlantin valtamereen. Sieltä näkyy kauas ja kirkkaalla saarella Aranin saarille saakka. Niin se on yksi näistä hienoista paikoista, missä tällä matkalla vieraillaan. Ja sitten sen lisäksi käydään Connemarassa. Connemaran alue on erittäin mielenkiintoinen Irlannissa kaiken kaikkiaan. Se on ainutlaatuinen, koska sellaista toista aluetta ei ole koko tällä saarella. Connemaran alue on siellä ihan läntisessä Irlannissa. Sitä peittää semmoiset peittomaiset suoalueet. Siellä on semmoisia kausittaisia järviä, ne on todella kauniita, kirkkaita, varsinkin tuossa kevään matkassa niitä näkee. Ja kesäkuussakin varmaan vielä. Eli talven aikana, kun sinne kerääntyy sadevettä, siellä kuulemma sataa eniten koko Irlannissa, mutta se tapahtuu eniten talvisaikaan sitten. Mutta kun kevät tulee, niin sinne on muodostunut tämmöisiä pieniä järviä, niiden nimi on Turlough. Ne on vaan siellä osan vuodesta, ja sitten kun ajaa siitä ohitse vaikka lokakuussa, niin se järvi on kadonnut. Eli siellä on tämmöisiä kausittaisia järviä, ne on tosi kauniita, kimaltelevia pieniä järviä siellä suon päällä. Ja sitten siellä on Connemarassa on isoja vuoristoja. Siellä on itse asiassa 2 vuoristoalueet. Siellä on 12 Pens vuoristot ja sitten se toinen vuoristo, joka on siellä Connemaran kansallispuiston alueella, Mamturks vuoret. Niin siellä on upeita vuoria, laaksoja, jossa on suota ja tämmöisiä järviä. Sieltä löytyy upea Kylemore Abbey, tämmöinen luostari, missä vieraillaan. Ja se päivä on aivan todella upea, että ei oikeastaan väliä, mikä sää siellä on, kun aina pelätään, että sataako täällä, koska se alue on vaan jo itsessään niin erittäin erikoinen ja kiinnostava luonnon alue. Täällähän on 2 kansallispuistoa koko Irlannin saarella, tai täällä Irlannin tasavallan alueella. Toinen on Connemaran kansallispuisto ja toinen on sitten Killaanissa Killaanin kansallispuisto. Eli tässä matkasta päästään sinne kansallispuistoon, suolle, nähdään vuoria, merta, ja siellä on iirinkielisiä alueita tuolla Connemarassa. Ja sitten Galway, se on sellainen ihana sykähdyttävä pikkukaupunki, missä on paljon pubeja, joissa iltaisin soitetaan musiikkia, siellä on värikästä, siellä on paljon kaikkea taidetta. Se on sellainen kaupunki, missä voi kävellä joka paikkaan, siellä ei bussilla oikein pääse liikkumaan, koska se koko keskusta, kävelykatu, ja tämmöinen ostosalue, niin sinne ei pääse autolla ollenkaan. Et se on tosi kiva siinä, että sinne pääsee kävellen tutustumaan sitten niissä vapaa-aikoina. Ja sitten sieltä tullaan tosiaan noiden Moherin kallioiden kautta Dubliniin. Ja Dublinissa käydään Guinnessin panimolla ja tutustutaan sitten vilkkaaseen pääkaupunkiin, joka on aivan erilainen kuin tuo Galway. Galway, vanha pieni kalastajakaupunki, ja Dublin on tämmöinen 1700-luvulta oleva yrjöjen aikainen suurkaupunki, jossa on sitten ihan erilaista, mutta sielläkin hotellikeskustassa ja pääsee kävellen joka paikkaan. Eli tämä on semmoinen kiva, lyhyesti ja ytimekkäästi saa paljon irti tässä matkalla. 2 yötä Galwayssa ja sitten 2 yötä Dublinissa. Jatketaan vähän tähän reittiin. Tässä näkyy keskeltä Dublinia on tuo kartan kuva. Siinä Dublin tuolla oikealla puolella itärannikolla, Irlannin merenrannalla. Ja sieltä ensin käydään tuolla Rossborough House-kartanossa silloin tulopäivänä. Se on upea vanha kartano, missä on hieno puutarha. Ja siellä vieraillaan ja sitten ajetaan tuosta Irlannin halki. Se on noin 2 tuntia
tuo matka tuosta Russborough Housesta tuonne Galwayhin, no liikenteestä riippuen, ja sitten sieltä tosiaan käydään tuolla Connemarssa, siellä näkyy Kylemore Abbey. Connemara on toi kolkka tuossa, mikä on tämmöisellä vähän valkoisella tuossa kartassa, niin se on se suoalue tuolla valkoisella merkitty, ja sitten siinä näkyy Galway, tuossa länsirannikolla Aranin saaret näkyy sinne, ja sitten mennään alaspäin tuonne Burren alueelle, missä on Moherin kalliot, jotka oli siinä kuvassa. Mutta tosiaan tämä on mielenkiintoinen matka ja tämä on ollut matkapojilla kauan aikaa siellä ohjelmistossa ja tämä on todella sellainen klassikkomatka, mihin kannattaa tutustua, vaikka olisi jo jollain muulla Irlannin matkalla ollut. Ja tosiaan nyt mä annan puheenvuoron tuossa Annelle, joka kertoo sitten seuraavasta matkasta, mikä matkapojilla on tällä kaudella myynnissä. Joo, kiitos Kira. Eli tässä on seuraavana matkana meillä Etelä-Irlanti ja Ring of Kerry. Ja tässä nyt on 2 lähtöä, 1.6. ja 21.9. Tämä on 3 yön matka, mutta 4 kokonaista päivää, koska tässä tullaan Finnairin aamulennolle ja lähdetään sitten iltalennolla. Ja tämä on ihan älyttömän monipuolinen matka myöskin, koska tässä nähdään niin paljon erilaisia kolkkia Irlannista. Eli tulopäivänä niin me saavutaan tosiaan Dublinin lentokentälle ja me jatketaan matkaa tuonne Wicklow'n vuoristoon. Tämä Wicklow'n vuoristo on Dublinin eteläpuolella, eli sitä sanotaan myös Irlannin puutarhaksi, koska siellä on aivan ihania maisemia ja todella paljon ihania puutarhoja ja siellä se on tosiaan todella kuuluisaa lammasaluetta, siellä ihan varmasti lampaita näette laiduntamassa sitten. Ja pysähdytään tosiaan siellä Wicklow'n sydämessä semmoisen Glendaloughin laaksoon. Se on meidän oikein vanha 400-luvulta peräisin oleva luostari, Rauniolaakso. Ja siellä on 2 vuoristojärveä siinä. Se on niin kuin niiden rannalla ja se on aivan uskomattoman mystisen kaunis paikka. Tässä on tämä kuva tällä oikealla alareunassa, niin on juuri sieltä alueelta. Ja täällä myös nautitaan sitten yhteinen tervetulolounas ja sieltä sitten me jatketaan sinne Corkin kaupunkiin. Eli Corkki on Irlannin toiseksi suurin kaupunki. Minun sydäntä oikein lähellä, kun on minun kotikaupunki, kun siellä paljon käyn, vaikka maaseudulla asunkin, niin Corkki on se isoin lähin kaupunki minulle. Ja Corkki on vähän niin kuin Dublin pienoiskoossa, mutta aivan todella ihana ja siellä on aina jotain uutta nähtävää. Siellä on todella paljon ihania pubeja ja ravintoloita ja kahviloita ja pieniä kujia, missä kulkee. Ja siellä tosiaan majoitutaan 3 yötä. Ollaan tämän matkan aikana, ei vaihdeta hotellia, vaan ollaan 3 yötä Corkissa samassa hotellissa, 4 tähden oikein tasokas hotelli siinä ihan keskustan laitamalla. Sitten seuraavana päivänä lähdetään tutustumaan Corkin kaupunkikierroksella. Vähän kävellään ja myös bussilla liikutaan siellä. Ja jatketaan sitten matkaa semmoiseen pienempään kaupunkiin kuin Middleton. Eli tällä matkalla päästään maistamaan viskiä. Mennään tutustumaan Middletonin viskitislaamoon, joka on yksi Irlannin suurimmista viskitislaamoista. Ja tällä viskitislaamolla niin nähdään myös sitten sitä tuotantoa, miten siellä viskiä oikeasti tehdään. Ja siellä siis oikeasti tehdään tuotantoa, kun monessa Dublinin viskitislaamon museossa, niin siellä ei tehdä sitä viskiä enää, vaan se tuotanto on muualla. Mutta täällä Middletonissa sitä todellakin tehdään. Ja siellä päästään näkemään ne mahtavat isot varastorakennukset, missä on niitä tynnyreitä täynnä viskiä ja niitä isoja kanistereita ja se on oikein mielenkiintoinen vierailu. Ja tämä Middleton on semmoinen kiva perinteinen irlantilaiskaupunki, pieni kaupunki, niin siellä sitten kanssa vähän tutustutaan tähän kaupunkiin. Ja sitten täältä jatketaan seuraavaan kaupunkiin, joka on Kinsale, yksi todella viehättävä kaupunki myöskin Atlantin rannalla. Ja täällä tämä on kuuluisa, siellä on paljon purjeveneitä, se on purjevenesataman vieressä tämä kaupunki, vähän niin kuin viistoon ylöspäin rakennettu, että siellä on tosi paljon värikkäitä erilaisia rakennuksia ja sitä sanotaan, että on niin kuin Irlannin kurmeet pääkaupunki. Täällä on useampia noita hienoja Michelin tähden ravintoloita myöskin.
Pieni kaupunki sinänsä, noin 6000 asukasta, mutta varsinkin sitten kesäkaudella niin paljon turisteja myös, mutta oikein kiva kaupunki vierailla. Ja sitten meillä on seuraavana päivänä sitten, voidaan varmaan vaihtaa sitä kalvoa siinä, joo. Tässä näkee samalla tätä karttaa. Eli seuraavana päivänä sitten lähdetään Ring of Kerry-kierrokselle. Tämä on sitten eri maakunnassa, Kerin maakunnassa, ja tätä kierrosta sanotaan yhdeksi koko Euroopan kauneimmista kierroksista. Eli tämä on noin 170 kilometrin pituinen matka, ja se kierretään vastapäivään. Näette tuolla kartalla tuommoisen rinkulan, niin se on se Ring of Kerry, eli nimenomaan vastapäivään kierretään. Ja siellä on tosiaan ihan huikeita maisemia, että siellä on pienempiä teitä ja nähdään tosi paljon vuoristoja ja nähdään niittyjä, lampaita, lehmiä ja myös mennään osaksi sitten merenrantaviivaa pitkin. Todella vaihtelevia maisemia on tämän päivän aikana. Siellä myös vieraillaan Kerrybok Villageissa, se on meidän vanhan ajan kylänähtävyys, jossa on turvekattoisia mökkejä ja paljon erilaisia eläimiä. Ja siellä myös nautitaan Irish coffee, irlantilainen kahvi. Eli kerran kun Irlannissa on, niin totta kai pitää maistaa aito irlantilainen kahvi ja siellä päästään sitä maistelemaan. Ja täällä päästään myös tämän päivän aikana tutustumaan lammaskoiriin. Nähdään ihan huikea lammaskoiraesitys siellä paimentamassa. Useampi koira paimentaa lampaita siellä yhdellä maatilalla, missä käydään tutustumassa. Ja tosiaan sitten tämä Kira mainitsi tässä, täällä on tämä Kilaanin kansallispuisto, niin ajetaan myös sitten sen läpi. Tuo loppupätkä on se kansallispuiston läpi, siellä näkyy myös paljon peuroja, saattaa näkyä ja todella upeita maisemia. Välillä pysähdytään tietysti sitten lounaalle, nautitaan lounasta tämän päivän aikana ja muutenkin pidetään useampia pysähdyksiä, että voidaan nauttia niistä maisemista ja ottaa kuvia. Ja sitten illaksi palataan taas Corkiin sinne tuttuun hotelliin. Tämän päivän ajomatkaksi tulee noin 250 kilometriä. Mutta tosiaan ei istuta yhteen mittaan bussissa, vaan siinä on useita pieniä pysähdyksiä, että oikein upea päivä on varmasti tämä. Ja sitten viimeisenä päivänä ennen iltalennolle siirtymistä, Finnairin iltalennolle, käydään tutustumassa Planin linnaan. Se on semmoinen huikea iso linna ihan Corkin keskustan lähellä ja siellä on todella upeat myös puutarhat, joita päästään ihastelemaan. Täällä Planin linnassa on erikoinen semmoinen Planistone, Planin kivi, jota kuulemma, jos käy pussaamassa, antamassa pusun sille kivelle, niin saa kaunopuheisuuden lahjan, että sen jälkeen voi puhua kuin papupataa sitten loppuelämän. Sinne ihmiset jonottaa sitä kiveä pussaamaan. Kuulostaa vähän hullulta, mutta se on semmoinen tämän linnan erikoisuus ja ilman muuta sitten siellä kannattaa se kivi käydä pussaamassa. Ja sitten tosiaan ajetaan Corkista sitten eri reittiä, kun tultiin, eli nyt ajetaan suorempaa reittiä ja pysähdytään vielä sitten jäähyväislounaalle ennen Finnairin iltalentoa. Että tässä oli lyhykäisyydessään tämä eteläinen Irlantin matka, jota suosittelen ihan älyttömän lämpimästi, että varsinkin jos on Dublinissa käynyt, niin tämä on oikein hyvä vaihtoehto. Ja jos tosiaan ei niin pitkäksi halua aikaa tulla, että se on 3 yötä 4 päivää, että oikein upea matka tämäkin. Nyt annan puheenvuoron Marille tässä. Mari kertoo muutaman sanan näistä varausasioista tässä vaiheessa. Joo, meillä onkin tässä ehkä jollain jo niin matkakuume herännyt ainakin itselläni, että voi olla niin, että nyt pitäisi jo päästä kiireesti varaamaan, kun se oma suosikki on ehkä jo löytynyt, niin väläytän sen takia tähän väliin jo nuo yhteystiedot, mistä sitä matkaa sitten pääsee varailemaan. Sellaista kysymystä täällä vielä ilmenee, että missä näissä matkoissa on sitten eniten historiaa ja linnoja, niin siihen voitte ottaa kantaa myöskin sitten jossain välissä sopivasti. Mutta se taitaa olla Irlannissa pääpiirteittäin niin, että historiaa ja linnoja on kaikissa matkoissa, mutta missä eniten, jos niin voi sanoa. Ja sitten me taidetaan antaa Kiiralle taas seuraava puheenvuoro ja siirrytään seuraavaan reissuun.
No niin, no tässähän on nyt sitten se matka, missä on eniten sitä historiaa ja linnoja heti saman tien. Helppo vastata. Tämä on uutuusmatka. Tämä on tämmöinen matka, mihin on käytetty tosi paljon aikaa, kun me suunniteltiin tätä, koska me haluttiin tähän sellainen vähän erilainen matka näistä muista. Me haluttiin sellainen matka, missä pääsee tosi lähelle sitä Irlannin kulttuuria, paikallisia ihmisiä ja just tätä tällaista Irlannin historiaa ja mikä tämä maa ihan oikeasti perimmäikseen on. Eli tämä on semmoinen, missä mennään tosiaan Irlannin sydänmaille, jossa sitten tutustutaan semmoisiin paikkoihin, mihin ei kaikilla matkoilla aina edes huomata mennäkään. Eli tässä mennään näihin paikkoihin, missä asuu paikallisia irlantilaisia, missä ei ehkä ole aina niin paljon muita matkailijoitakaan. Eli tässä alakuvassa tuossa oikealla alla on sellainen pieni kylä, jonka nimi on Cahir, missä on tuonne iso linna siinä keskellä. Tuo linna on itse asiassa voittanut pari vuotta sitten maailman upeimman elokuvien kuvauspaikan. Eli se on Cahir Castle-linna, ja siellä on kuvattu paljon elokuvia, muun muassa Braveheart, ja ehkä kuuluisin, ja sitten tosiaan toi kuningas Arthur, King Arthur, on kuvattu tuolla linnassa, ja uusimpia elokuvia, jotka ei edes kerro mistään linnoista on kuvattu siellä. Mutta se on todella semmoinen hyvin mielenkiintoinen paikka. Se on pieni kylä, 3000 ihmistä asuu vaan, pikkusia pubeja, ravintoloita, ja sitten tuo linna siinä keskellä. Niin se kuuluu tähän ohjelmaan ja se on just semmoinen, tällaisia pieniä kyliä nähdään muitakin sen matkan aikana. Mutta se matka alkaa Wicklows, tuossa yläkuvassa oikealla on siitä samaisesta Glendaloughin luostarialueelta kuva. Sieltä tullaan ja mennään ensin semmoiseen pikkukaupunkiin, joka nimi on Kilkenny. Kilkenin linna näkyy tuossa vasemmalla puolella ylhäällä ja se on mahtava Butlerin suvun vanha linna. Ja siellä vieraillaan tosiaan Kilkenissä. Ja sitten tosiaan sieltä tullaan tuonne Cahir-kylään. Ja tuolla Cahir-kylässä tavataan paikallisia ihmisiä. Siellä pääsee varmasti kuuleen ehkä musiikkia pubissa. Ja sitten sinne on järjestetty semmoinen erikoinen illallinen, mihin tulee yksi paikallinen tarinankertoja nimeltä Frank Corbett. Kertoo Irlannin kulttuurista ja historiasta ja erilaisista ihmeellisistä jutuista ja asioista, mitä täällä vaan voi kokea. Ja siinä hän kertoo niistä ruuistakin, mitä siinä maistellaan sitten, että mitä ne on ja missä niitä on aikaisemmin syöty ja näin poispäin. Ja sanoisin, että kyllähän varmaan pari lauluakin teille luikauttaa siellä sitten, että se on sellainen ikimuistoinen ilta sitten tämän Frankin seurassa. Ja siellä on sitten suomalainen opas mukana, että jos joku asia menee vähän ohi siinä, kun se aika nopeasti puhuu tippereerin murteella, niin se opas sitten auttaa siellä pääseen asia ytimeen, jos jää jotain kysyttävää, ettei kaikkea siitä ehkä huomannut ymmärtää hänen aksentistaan. Mutta sitten siitä lähdetään eteenpäin ja mennään Limerickiin ja Limerickissä sieltä mennään tekemään retki yhtenä päivänä sinne Moherin kallioille, mikä näkyy siinä Colwayn matkassa, koska se on pakko kokea täällä Irlannissa, se on niin upea paikka. Ja käydään myöskin sinä päivänä semmoisessa paikassa, missä on lammaskoiria ja käydään sitten tämän matkan aikana myöskin tämmöisellä järviristeilyllä. Ja sitten sinä iltana, kun ollaan siellä Limerickin pikkukaupungissa, niin sitten mennään tämmöiseen yhteen hienoon linnaan, ei näy tässä kuvassa, mutta se on aivan yhtä mahtavaa kuin tuo Kilkenny-linna. Niin siellä on tämmöinen keskiaikainen linna illallinen, missä päästään sitten sormin syömään. Siellä syödään ruokaa ja siellä on viiniä palan painikkeeksi ja sitten siellä on semmoisia tarjoilijoita, jotka tarjoilee sitä ruokaa, niin ne myöskin laulaa irlantilaisia lauluja siellä soittaa poika viulua ja siellä on harppua, soitetaan irlantilaista pauranrumpua ja siinä tulee tutuksi irlantilainen musiikki ja se on sen oikein sen kohokohta tuolla matkalla. Ja tosiaan niin kiinnostavia paikkoja, kiinnostavia pieniä kyliä, linnoja, paikallisia kulttuuria, pääsee tutustumaan myöskin luontoon. Ja todella tällä matkalla ehkä mennään vähän syvemmälle Irlannin kulttuuria ja historiaan kuin mitä näillä muilla matkoilla. Et kaikissahan matkoissa on Irlannin historiaa ja kulttuuria ja näitä, mutta tässä on erityisesti suunniteltu tämmöinen matka, missä nähdään semmoista todella irlantilaista aitoja paikkoja ja todella kiinnostava matka. Ja näitä on 2 lähtöä jäljellä tänä vuonna, että siinä on heinäkuussa on 1 ja sitten heinäkuun alussa ja sitten lokakuun alussa toinen. Et näissä on vielä hyvin tilaa, tämä on uutuusmatka ja tosiaan
erilainen, että jos te olette käynyt muilla matkapoikien matkoilla Irlannissa, niin ehkä tämä voisi olla semmoinen kiva uusi viehättävä tuttavuus teille. Suosittelen erittäin lämpimästi. Ja tässä vielä tämä reitti, anteeksi näin, nyt saatiin tämä kuva tähän näkyville, niin kiertomatkan tämän Irlannin sydänmaat ja länsirannikkoreitti, niin tässä näkyy, kun lähdetään tuolta Dublinista, itärannikolta, ajetaan sieltä Wicklon kautta Kilkeniin, sitten Kilkenistä tullaan sieltä tuonne Cahir-nimiseen kylään, ja sieltä sitten mennään Tipperary Town-nimiseen kylään, sinne minne pitkä matka, niin sen kautta mennään sitten tuonne Limerickiin, ja siellä sitten käydään tuolla Atlantin rannalla ja käydään tuossa Loch Derg-järven rannalla myöskin ja siellä tehdään tuommoinen järviristeily myöskin. Et tässä on tosi paljon kaikkea, erilaisia paikkoja. Täällä keskellä Irlantiin, minne joskus aina monet matkat kulkee noita reunoja pitkin, niin tässä tullaan tänne ihan Irlannin sydämeen. Mutta tästä heitän sitten kapulan seuraavaksi sinne Marille ja Annelle taas. Jatketaan seuraava matka. No niin, matkapoikien tuotannossahan on paljon patikkamatkoja eri kohteisiin Euroopassa ja nyt meillä on myös uutuutena Irlannin patikkamatka. Sen verran eroaa noista meidän muista patikkamatkoista, että tähän on otettu myös mukaan sitä historiaa, mutta sillä lailla sitten taas samanlainen, että suomalaiset patikkaoppaat mukana matkalla ja koko matka ollaan samassa paikassa, samassa hotellissa, eli tehdään siitä niitä päivän patikoita. Sillä tavalla sopii hyvin meidän patikkaperheeseen ja yhteistyössä liikuntamatkojen kanssa tämäkin matka tuotetaan, mutta sitten tuosta Bantrin alueesta minä heitän mielelläni pallon takaisin Annelle. Ole hyvä, Anne. Kiitos Mari. Joo, tosiaan tässä on aivan upea patikkamatka, että kuka on patikoinnista kiinnostunut ja ei ole Irlannissa päässyt vielä patikoimaan, niin tämä on jotain ihan uusinta uutta. Ja tosiaan, niin kuin Mari mainitsi, niin tämä on turvallinen matka ja helppo lähteä, kun siellä tulee ihan Suomesta asti liikuntamatkoilta opas. Ja sitten meillä on täällä odottamassa teitä suomenkielinen patikkaopas Taija Howard. Taija on oikein pirteä nainen ja paljon patikoi täällä omalla ajalla ja on paljon opastanut ryhmiä, että oikein kokenut ja mukava tyttö, tai nainen, hän on Kuopiosta kotoisin, että oikein rempsakka kuopiolainen, että varmasti pitää teistä hyvää huolta, kun tänne sitten tulette. Tässä tosiaan tullaan taas Finnairin aamulennolla ja jatketaan matkaa, aloitetaan matka tulemalla Cahirin kaupunkiin tänne, mistä Kirakin jo mainitsi, jossa oli tämä Cahirin linna. Eli täällä nautitaan vähän omakustanteista lounasta ja sitten voidaan tehdä kävelymatka noin 2 kilsaa suuntaan, 1,5 kilsaa suuntaan tuonne. Tässä kuvassa näkyy tuolla oikealla on tuommoinen Swiss Cottage. Sitä voidaan käydä ihastelemassa. On tosiaan tämän Butlerin suvun, saman suvun, joka omisti tuon linnan aikoinaan, oli semmoinen huvimaja, jossa he kävivät nämä kuninkaalliset leikkimässä, vähän niin kuin normaali ihmistä silloin aikoina, että halusivat tuntea, että eivät aina jaksaneet olla kuninkaita ja kuningattaria, vaan siellä käytiin sitten harjoittelemassa vähän miltä tuntuisi olla normaali ihminen, sanotaanko näin. Ja tosiaan täällä sitten, täältä matka jatkuu vielä noin 2 tuntia tuonne Bantryin, missä yövytään sitten koko matkan aika. Eli tässä matkassa nyt on 1 lähtö tällä hetkellä, eli 12.6. alkaa. Tässä on 5 päivää, 5 yötä ollaan ja 6 päivää on ohjelmaa tällä matkalla. Ja tuo Bantry sijaitsee sitten Etelä-Irlannissa myöskin. Ja se on tosiaan merenrantakaupunki. Ja tämä Bantry itsessä on semmoinen pieni, vilkas irlantilaiskylä, jossa on noin 3000 asukasta ainoastaan. Mutta varsinkin kesällä on oikein vilkas, koska siellä sitten on tietenkin myös turisteja ja se on silleen, siellä on paljon kumminkin löytyy paikallispubeja ja ravintoloita ja yövytään semmoisessa aivan upeassa 4 tähden Maritime-hotellissa, josta löytyy sitten myös uima-allas, sauna ja kuntosali, että sinne on sitten kiva mennä rentoutumaan patikkapäivien jälkeen.
Ja tosiaan joka illalle on tässä matkassa yhteinen illallinen, että tälle matkalle varsinkin oikein hyvin voi lähteä yksinkin, että siellä varmasti löytyy sitä juttuseuraa ja ei tarvitse yhtenäkään iltana syödä yksin, vaan siellä syödään sitten porukassa illallista siellä hotellin ravintolassa. Tosiaan tässä sitten voidaan mennä varmaan seuraavaan. Tässä näitä paikkoja ja tämä karttakin näkyy tarkemmin. Eli tässä on yhteensä 4 eri patikkapäivää. 2 näistä tehdään tuolla Sheepshead Way. Eli Sheepshead on semmoinen niemimaa tuossa Pantrin lähettyvillä. Niin siellä patikoidaan pari päivää. Ja sitten pari päivää mennään tuonne Kenmerin Kerin maakunnan puolelle, jossa on sitten ihan erityyppisiä patikoita. Että hyvin on monipuolisia patikkapäiviä tälläkin matkalla. Ja nämä on silleen vaihtelevia, että 5 kilometristä 9 kilometrin on nuo patikkojen pituudet. Mutta sillä että hyvä peruskunnon omaava, että ei ole mitään, että siellä juostaan kieli vyön alla, vaan siellä on tosiaankin 2 opasta, eli ajatuksena on 2 tai 3 opasta riippuen minkä kokoinen ryhmä. Että siellä voidaan sitä porukkaa sitten jakaa pienempiin ryhmiin, eli jotka haluaa mennä vähän reippaammin, menee toisen oppaan kanssa, joilla on sitten haluaa vähän hitaampaa tulla tai on, että ei pystykään eikä haluakaan tulla niin reippaasti, niin sitten tulevat hitaammin toisen oppaan kanssa, että se mahdollisuus näissä on aina sitten. Ja tosiaan tuo Sheepshead, niin se on semmoinen aivan upea niemimaa siellä Atlantin, eli näkee sieltä huipulta näkee sitten molempiin suuntiin merta. Se on niin kuin silleen keskellä merta se niemimaa. Todella upea. Kun taas sitten kun mennään sitten Kerin puolelle, niin siellä patikoidaan Keris Way, niin siellä on sitten taas enemmän niin kuin metsän siimenneksä patikoidaan, mutta sekin menee sitten osittain myös merenrannan juurella se reitti. Ja siellä päästään sitten tutustumaan myös Kilanin kaupunkiin. Tuossa kartalla näkyy tuo Kilani tuolla, niin siellä tehdään yhtenä päivänä sitten patikoidaan siinä kaupungin liepeillä ja siellä nimenomaan siellä kansallispuiston alueella. Noista ennakkokysymyksistä joku kysyykin, että missä pääsee näkemään Kilanin kansallispuistoa, niin myös tällä matkalla pääsee tosiaankin näkemään sitä, samoin kuin sillä eteläinen Irlantin matkalla. Ja tosiaan ne on sitten ne 4 patikkapäivää ja sitten viimeisenä päivänä ennen kuin lähdetään lentokenttää kohti, tässäkin on iltalento, niin käydään tutustumassa tähän Planin linnaan taas, missä oli se kivi, mikä oli myös edellisellä matkalla. Eli siellä käydään tutustumassa tähän linnaan, että saadaan samalla myös sitten vähän sitä historiapuolta ja linnaa siihen mukaan. Plus lisäksi mennään ulohtua, että ensimmäisenä patikkapäivänä tutustutaan myös Pantry. Siellä on sellainen hieno iso Pantry-talo siinä ihan Pantrin hotellin lähellä, niin siinä on toinen linna, vähän erityyppinen linna kuin Planin linna. Tämä Pantry-linna on niin kuin sisustettu myös sisältä, niin siellä käydään tutustumassa myös ja siellä on myös upeat puutarhat. Ja tosiaan Taija itse on kouluttautunut opas, siis on käynyt opaskurssit myös. Tämän lisäksi on paljon opiskellut Iranin historiaa ja mytologiaa. Ja kuten sanottu, on asunut täällä tai on tainnut asua nyt 25 vuotta täällä Iranissa. Eli osaa kertoa sitten jokapäiväisestä elämästä ja myös sitten historiaa sivuilta ja nimenomaan tästä mytologiasta ja Irlannin taruista ja kansanperinteistä näistä patikkapäivien aikana. Että ihan varmasti. Oliko sulla Anne tietoa tuosta Ladies View, mistä se nimi johtaa juurensa? Eli Ladies Viewna on siellä semmoinen näköalapaikka siellä Kerin kierroksella, eli siellä pysähdytään sitten ihastelemaan maisemia ja tässä oli, Kira taitaa muistaa nyt paremmin, se oli kuningatar. Autatko Joo, kuningatar Victoria vierailu siellä Kerissä 1860-luvulla. Siihen vierailuun valmistauduttiin 12 vuotta ja hän vietti siellä hovineitojensa kanssa 2 päivää. Ja tosiaan siinä meni melkein konkurssiin aika moni paikka, muun muassa Muckross House, jossa hän majoittui. No,
Tämä Ladies View-paikka on ihan siinä Killarneyn kansallispuiston keskellä oleva semmoinen korkea niin kuin kieleke, missä pystyy katsomaan kaikkia Killarneyn 3 järveä. Siinä on Alajärvi, Keskijärvi ja Yläjärvi ja näkyy Killarneyn kylään saakka. Niin hän halusi sitten pysähtyä siinä, kun hevosvankkureilla menivät siinä ja menivät sitten ihastelemaan tätä kaunista maisemaa, niin sille sitten sen jälkeen annettiin nimi, että sen nimi on Ladies View, kun hän ja hänen hovineidot siinä katsoivat tätä kaunista maisemaa ja rakastuivat alueen kauniiseen luontoon. Että siitä se tulee se nimi. Kiitos. Joo, eli näitä käydään katsomassa ulkoapäin sitten näitä tällä tavallaan Killarneyn kaupunkikierroksella. Täällä on katedraalia, käydään ihastelemassa ja Muckross House, joka on siellä Irlannin tai Kerrin kansallispuiston alueella. Siellä on myös upeita puutarhoja ja se on aivan todella upeaa aluetta myöskin. Etkä hyvin erityyppisiä patikkapäiviä on tässä matkassa, että ollaan merenrannalla, mutta sitten myös sisämaassa ja nähdään Kerrin kaunista kansallispuistoaluetta. Ja tosiaan tässä sitten viimeisenä päivänä käydään siellä Planin linnassa ja jatketaan taas matkaa sinne Dublinin lentokentälle, josta otetaan iltalento Finnairin valkoisin siivin kotiin. Ja tässä lyhykäisyydessään tämä patikkamatka, mutta tosiaan jos tästä on sitten erikseen kysymyksiä, niin mielellään vastataan ja tarkempia noista pituuksista sun muista, niin voidaan niistä kertoa sitten erikseen. Nyt annankin puheenvuoron vielä Marille tässä seuraavana. Ole hyvä, Mari. Mä huomaan, että kello rientää ja Irlannista puhuisi varmaan 2 tuntia ja vielä on monta asiaa tässä meillä listalla, niin koetan nyt nopeaan sitten tätä loppua käydä läpi. Meillä on vielä yksi kiertomatka viimeinen, mutta ei vähäisin, vähän sitten eri suuntaan, eli Luoteis-Irlannin kiertomatka. Ja sinnekin löytyy sitten kolme lähtöä nyt tällä tulevalla kesäkaudella. Sanoisin näin, että jylhiä kallioita, vihreitä niittyjä, taas sitä historiaa, linnoja, puutarhoja. Tässä vähän viikinkihistoriaakin, hei. Ja tietenkin viskiä. Eikö ne ollut ne tärkeimmät asiat, mitkä aina tulee mieleen? Otan tuosta vielä tuon kartan niin, että näette kuinka siinä liikutaan. Eli tuonne Donegalin alueelle lähdetään, tai Donegalin kreivikunta, kun se nyt oikein sitten on nimeltään. Ja Bandaran kaupunki on siellä kohteena. Täällä on muuten myös sitä iirin kieltä aika vahvasti, että saattaisi sitäkin päästä kuulemaan. Ja sitten tosiaan viikinkihistoriaa tuolla Donegalissa. Mä pahoittelen näitä mun lausumisia, sieltä voi Anne ja Kiira korjailla sitten, mutta taisi olla tuo Viskitislamon nimi Slivlig, jos oikein osasin sen lausua. Eli semmoiselle pääsee vielä sitten tutustumaan heti siellä kakkospäivänä ja sitten päästäänkin tonne Sligoon, josta monet irlantilaiset myytit ja tarut juontavat juurensa. Siellä on muun muassa tuon runoilija V.B. Yeatsin, taitaa olla hautakin vai kotikaupunki. Ja sitten jos mä otan tuon seuraavan kuvan, niin näettekin sitten tämän yhden nähtävyyden tässä, eli toi Irlannin pöytävuori Benbull Bin nähdään myöskin. Ja tässä matkassa vieraillaan sitten Carromorin hautausmaalla, mikä on Euroopan suurin tämmöinen hautamuistomerkki, siis valtavia kiviä erilaisissa muodostelmissa. Ja se on ihan tämmöinen esihistoriallinen hautausmaa. Ja 3. päivänä majoitutaan Sligoon ja sitten lähdetään takaisin kohti itärannikkoa. Ja siinäkin matkalla on kartanovierailua ja puutarhaa. Ja sitten Dublinin saavuttaessa siellä vielä pieni kaupunkikierros saapumisiltana ja 5. matkapäivänä sitten kävelykierros Dublinissa. Ja vähän tietenkin vapaata aikaa myöskin niiden ostosten tekemiseen ja Finnairin iltalennolla sitten sieltäkin takaisin. Seuraavana katsotaan vähän sitten, että mitä nuo matkat aina sisältää. Eli me tosiaan täällä aina uskomme, että matkoihin on hyvä kuulua sitä sisältöä, niin kuin varmasti tuli selväksi, että kaikissa matkoissa on
aina suomalainen matkanjohtaja tai opas mukana. Ei ole koskaan kysymys pelkistä lennoista ja majoituksesta, vaan aina siihen kuuluu myöskin kuljetukset ja nuo hotelliyöpymiset aamiaisin ja monessa matkassa erilaisia ruokia ja pääsymaksuja ja näin päin pois. Matkapoikien verkkosivuilla on kunkin matkan kohdalla siellä matkaohjelmassa tosi tarkasti kerrottu se päivän ohjelma, eli kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa, niin sieltä näkee sit myös muun muassa ne, mitä ruokia mihinkin matkaan sisältyy tai näin päin pois, mutta aina on sitten vähintään varattu aikaa sille ruokailulle, jos ei se jokainen ruokailu hintaan sisälly. Ja sitten vielä erikseen tuosta patikkamatkoista, koska siinähän on vähän erityyppinen tuo juttu, eli ne on aina puolihoidolla. Niissä on aina tuo illallinen, niin kuin Anne mainitsi, hotellissa. Ja siinä tosiaan kerrotaan aina sitten se seuraavan päivän reittikin, että senkin takia on kivoja yhteisöllisiä matkoja. Ja niissä on aina tosiaankin suomalaiset patikkaoppaat mukana. Sitten vielä tärkeä asia tuosta meidän vastuullisuusasiasta, eli Matkapojilla on Travel Life-sertifikaatti. Pyrimme vähentämään omia päästöjämme ja hyvittämään ne, mitä emme pysty vähentämään. Ja samalla tarjoamme tämän mahdollisuuden myös kaikille meidän matkustajille. Eli meidän verkkokaupassa tai myyntipalvelussa kumpaan oletkaan varatessasi yhteydessä, niin on mahdollista ostaa tämmöisiä luontotekoja, joilla voi hyvittää siitä omasta matkasta aiheutuneen hiilijalanjäljen. Eli sitä kannattaa kysästä, jos se ahdistaa se lentomatkustaminen, niin tällä tavalla siitä sitten pääsee vähän paremmalle mielelle. Ja nuo hyvitykset kohdistuvat nimenomaan Suomeen luonnonperintösäätiöille ja niillä suojellaan suomalaisia metsiä. Ja sitten nyt se varmaan se oma suosikki on sieltä löytynyt, niin ei kun pikapikaa varailemaan. Eli joko tuolta meidän verkkosivuilta kiertomatkat tai patikkamatkat alta tai soittamalla myyntipalveluun 0102 323 200. Ja vielä mainitsen, että jos ei tule vielä, niin tilaa ihmeessä Matkapoikien uutiskirje. Eli ihan sieltä verkkosivujen alalaidasta matkapojat.fi ja scrollaat alalaitaan, niin sieltä löytyy tilaa uutiskirja. Silloin saat aina kaikki parhaat tarjoukset ja ensimmäisten joukosta tiedon uutuuksista ja näin päin pois. Että se on tosi suositeltava tapa. Ja siellä kannattaa profiloitua ja laittaa sitten, että pääsee mukaan, mitkä matkat kiinnostaa, niin et saa ehkä ihan kaikkea meidän materiaalia. Ja vielä mainittakoon, että ryhmille, jos näihin meidän valmiisiin paketteihin pienellä ryhmällä, eli 10 henkeä on se minimi, haluat lähteä, niin 5% niistä myönnetään alennusta. Mutta jos joku ohjelma kiinnostaa valtavasti ja sulla onkin isompi porukka, niin totta kai räätälöidään samanlainen tai sun omilla twisteillä luotu kierros sitten, niin ilman muuta onnistuu sekin. Mutta tässä vaiheessa lämmin kiitos tietenkin meidän asiantuntijoille, Annelle ja Kiiralle ja sitten tytöille siellä chatissa. Olette saaneet varmaan vastailla kiivaasti kysymyksiin, mutta vielä kaikille yhteisesti tiedoksi, että tämähän tallennettiin tämä webinaari ja te kaikki ennakkoon ilmoittautuneet tulette saamaan linkin tähän tallenteeseen ja sen lisäksi tämä tulee löytymään myös meidän verkkosivuilta. Eli jos et kerennyt kuuntelemaan kunnolla tai tuntuu, että tuli liikaa asiaa, meni joku asia ohi, niin pääsee palaamaan ja kuuntelemaan. Ja ehkä jos joku ei nähnyt kuvia, niin toivottavasti tallenteen kautta sitten nekin sieltä vielä pääset näkemään, koska kuvathan oli huikeita. Sitten me ollaan ennakkoon luvattu, että tähän webinaariin ennakkoilmoittautuneiden kesken me arvotaan lahjakortti. Eli siellä meillä on nyt sitten 200 € lahjakortti arvonnassa. Tuotannon tytöt hoitaa arvonnan, voittajalle ilmoitetaan henkilökohtaisesti, niin sehän olisi kiva, kun sun Irlannin matkasta heti 200 putoisi pois, kun voittaisit ja pääsisit sen näin hyödyntämään. Mutta tässä meillä kaikki tällä kertaa. Lämmin kiitos lukuisille kuuntelijoille ja eikö me nähdä Irlannissa? Kyllä, toivottavasti. Tervetuloa Irlantiin. Joo, lämpimästi tervetuloa kaikki tänne Irlantiin, vaan Kio mille falche. No niin, kiitoksia. Heippa. Hei Hei hei.